Hei, minun nimeni on Berit Päiviö ja vastaan täällä Fimissä meidän perheasiakkaidemme hoidosta. Me tarjoamme hyvin räätälöityä palvelua kaikille perheasiakkaille, joiden sijoitusvarallisuus ylittää 5 miljoonaa euroa. Palveluumme kuuluu yksityiskohtainen vero- ja perintösuunnittelu sekä itse yrittäjäpariskunnalle sekä hänen perheelleen, lapsilleen ja lastenlapsilleen. Meillä asiakas ei ole koskaan yksin. Me teemme kaiken yhdessä paikassa, myös kun yhteistyökumppaneita käytetään. Olet lämpimästi tervetullut asiakkaaksi.